marraskuinen tervehdys Tampereelle ja hyvää yhteisen keittiön hankkeen loppuseminaaria teille kaikille, hyvät aktiivit osallistujat, yhteisen keittiön tekijät. Voiko mikään olla mukavampaa kuin kohdata yhdessä hyvän ruoan ääressä, laittaa ruokaa yhdessä ja sitten istua samaan pöytään? Meillä jokaisella ihmisellä on oikeus ja syvään kirjoitettu halu kuulua johonkin, tulla yhteen, olla osa joukkoa. Yhteisen keittiön kantava ajatus lähteekin juuri yksinäisyyden vähentämisestä ja yhteisöllisyyden lisäämisestä. Joskus nerokkaimmat ja tärkeimmät ideat ovat sittenkin kaikkein yksinkertaisimpia. Sellaisia, joissa tavoitetaan jotakin oleellista ihmisyyden syvällisimmistä ulottuvuuksista. Me kaikki tarvitsemme ruokaa, me kaikki tarvitsemme läheisyyttä. Siksi Tampere ja muut yhteisen keittiön pilottipaikkakunnat olette tehneet osaltanne historiaa yksinkertaisten ja tuttujen asioiden äärellä, kokoamalla uudella tavalla erilaisia toimijoita yhteen ja tekemällä arjen tutuista asioista yhdessä tekemällä juhlan. Olen hyvin iloinen siitä, että Sipilän hallituksen ohjelmassa osana hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen työtä päädyttiin rahoittamaan kirkon ja seurakuntien ja heidän yhteistyökumppaniensa kanssa syntynyttä yhteisen keittiön ideaa. Se on saanut eri puolilla Suomea hiukan erilaisia sovellutuksia, ja kaikki se, mitä olen saanut kuulla Tampereen työstä, on ollut hyvin ilolla vastaanotettavaa. On ilahtunut erityisesti siitä, että teillä tässä projektissa on ollut mukana monia eri tahoja. Hyvät kuulijat, kaikki tämä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen työ liittyy siihen mammuttimaiseen poliittiseen möhkäleeseen isoon sote-uudistukseenkin. Siinähän tavoitellaan, että jatkossa sosiaali- ja terveyspalvelut järjestetään ja vastuutetaan maakuntien teillä Pirkanmaan kokoisille vastuuhartioille. Mutta se ei silti tarkoita, etteikö kaupungit, kolmas sektori, seurakunnat ja muut yhteisöt olisi edelleen mukana sosiaali- ja terveydenhuollon työssä. Itse asiassa tämä uudistus avaa aivan uudenlaisen ikkunan sille, että näkisimme ja tunnistaisimme, mikä kaikki ympärillämme lisää hyvinvointia ja terveyttä. Sosiaali- ja terveyspalveluille pitäisi jättää vain pakollisin osuus, sairauksien hoitaminen tai konkreettisin kansanterveystyö, samalla kun tunnistaisimme, että meidän ihmisten elämän hyvinvointia ja onnea rakennetaan myös aina koulun penkeistä kulttuuritoimeen, harrastuksista, kaavoitukseen. Muutaman esimerkin vain mainitakseni. Tällaiseen ajatteluun mahtuu hyvin myös yhteisen keittiön filosofia. Ajatus siitä, että yhteen kutsumalla, kokoamalla eri taustoista olevia ihmisiä, yksinäisyyttä torjumaan, apua antamaan, toisiaan kohtaamaan, voidaan tehdä sittenkin jopa kaikkein vaikuttavinta ja kauaskantoista hyvinvointi ja terveys, eli myös sitä kautta sote-työtä. Toivon teille, hyvät kuulijat, ennen kaikkea tähän tämänpäiväiseen yhteen kokoontumiseenne pohdintaa siitä, miten yhteinen keittiö jatkuu tästä eteenpäin. Vaikka rahoitus ja siltä osin projekti aivan alkuperäisissä juurissaan on nyt päätöksensä äärellä, mitä hyvää yhteisestä keittiöstä jaa elämään? Olisi ilo tavata teitä muutaman vuoden kuluttua ja saada yhdessä iloita siitä, että yhteinen keittiö jatkui, että pöydän ääreen kokoonnuttiin, että ruokaa laitettiin, että ehkä jopa jotain uutta aiheen ja idean äärelle viriteltiin. Tulevaisuuteen katsoen, menneestä kiittäen, mukavaa, että olette koolla, ja kiitos, että olemme saaneet yhdessä luoda Suomeen jotakin uutta, hyvinvointia lisäävää, ja kiitos ennen kaikkea teille käytännön työntekijöille, jotka tämän osaamisellanne eri organisaatioista mahdollistitte. Hyvää joulun odotusta teille kaikille.